vuoden 2023 DBTL torstai viimeinen esiintyjä JVG. Hei, viimeksi kun valmistaudutte keikkaan täällä, niin kapteeni Koivu kävi pitää teidän pienen motivaatiopuheen. Tänään potkitte palloa. Onko se vähän keikasta kiinni aina, että miten keikkaa valmistaudutaan? No just muistin, että piti Sakulle laittaa koodi, että tuleeko se vielä morjestaan, mutta kyllä se ehkä tässä kerkee vielä tulla pieni pep talki tuohon meidän koppiin tässä ennen keikkaa. On tässä aikaa vielä. Itse asiassa me käytiin äsken katsoa meidän nuoren Ege Chulun keikkaa tuossa joenvarressa Samppalinnassa ja valmistauduttiin sillä, kun Ege veti energisen keikan, niin saatiin siitä vähän itsellekin haippia. Onko jotain sellaisia juttuja, mitä pakko tehdä ennen jokaista keikkaa, että tietää, että nyt lähtee? No, mä oon viime aikoina ottanut pari semmoista keltaista ananaslonkeroa, ne on helvetin hyviä. Ananaslonkeroa. Mites siellä? No, erinäisillä tommosilla nestemäisillä tuotteilla tässä mennään. Nyt ollaan tänä kesän kyllä, viime kesän ja edellisin varmaan potkittiin vähän enemmän palloa. Tää oli varmaan kesä ainut rinki, mitä tässä vedettiin tuossa aikaisemmin, mutta et ei mitään. Turku on, täällä oli kiva käydä vähän käppäilemaan, että tuossa jalottelee ja katsoo ihmisiä ja imee niistä itsensä hereillettää näin. Niin, ja eihän te kauheasti tarvii ennen keikkoja enää pallon potki, kun te haatte periaatteessa ammattifutaajia, kun te olette Suomen seuratuima futisienkin pelurei, eli Killa FC, niin mitä miettii tällaisesta ilmiöstä, mikä on syntynyt? No, kovia uutisia tuli nyt tässä joo, just tänään, että Killa lähtee eurokentille. Jare ja Ville Kallen tähdittämä Killa FC pelaa ensi kaudella eurokentillä. Onko sä äijät kattonut jo kalenterit kuntoon, että se on sitten lähtee musahommat taustalle, kun pelataan fudis tuolla ympäri Eurooppaa? Kyllä tässä keikkamyölle promoottorille joutui laittaa viestiä, että syksy kiertue peruttu, että tässä on ennen joulua vielä lähettävä. Katsottiin, siellä on jotain Manun puulaakin joukkuetta ja mitä kaikkea. Että pitää laittaa tupla syndit varmaan jalkaan, jos lähdetään sinne futaamaan. Miten pelit on muuten mennyt tuossa Stadin kutosessa ilmeisesti pelaa? Tosi hyvin, että mehän ollaan tuolla kärjessä ja havitellaan vitosen paikkaa, että ollut hauskaa ja muutenkin siis se vaan niin kuin, että urheilu yhdistää tuommoista porukkaa ja ylipäätään saadaan nuoria sinne kattoon ja ehkä nekin sitten innostumaan enemmän urheilusta, että se on niin kuin, urheilu aina on niin kuin vaan pelkkää plussaa, että tuo on ollut kyllä mahtava tuommoinen niin kuin lisä tähän meidän arkeen. Mutta mites nyt te tosiaan päätätte tämän DBTL-avauspäivän? Teillä on tietysti tuttu juttu päättää näitä festareita vähän niin kuin headlinerina, mutta millaisia fiiliksiä ja millaiset kekkerit laitetaan pystyyn? No niin kuin tuossa sanottiin, tuntuu, että koko Turku on hereillä ja tuossa on tuntunut olevan hyvä mähinä ja toi on kiva. Tässä on kiva miljöö ja toi on kiva putki hyppää tuohon vielä, kun tästä puoli tuntia ehtii vähän ilta pimentyy, niin eiköhän se kohtele. Kuppi kahvia keksi. No näin se menee vieläkin, edelleen. Hyvä, just näin. Hei, hyvä keikka. Kiitos.